Hei, minä olen Eetu Rantala, valokuvaaja, luonnossa liikkuja ja partioaitan 365 klubin jäsen. Tämä on kolmesta jaksosta muodostuvan talvisarjan kolmas ja viimeinen osa. Kiitos, että liityt seuraan. Tämän jakson aiheena on leiriytyminen. Ennen leirin pystytystä on hyvä käyttää aikaa sopivan leiripaikan etsimiseen ja valmisteluun. Leiripaikaksi kannattaa katsoa mahdollisimman tasainen paikka. Samalla kannattaa hyödyntää maaston luomaa suojaa, kuten puita ja pensaita, sekä muita maaston muotoja ja erityispiirteitä. Vaikka puut antaakin suojaa tuulelta ja lumisatteelta, kannattaa kuitenkin varoa pystyttämästä telttaa liian tiheään mettää. Puista tippuva lumi voi olla hyvinkin raskasta, eikä kukaan varmasti halua herätä siihen, että teltta romahtaa päälle. Suojaisan leiripaikan löydyttyä on paikan valmistelun aika. Erityisesti syvässä hangessa telttaa ei voida nuin vaan pystyttää höttölumen päälle, vaan telttapaikasta pitää saada tasainen ja tukeva. Yleisiä tapoja on telttapaikan tamppaus tai kaivaminen. Telttapaikan kaivaminen hankkeen antaa suojaa luonnonvoimilta, sillä teltan ympärille syntyy kaivamisen myötä suojaava lumivalli. Telttapaikan tamppaaminen on yleisempi vaihtoehto. Siinä ideana on tampata lunta esimerkiksi suksilla tai lumikengillä ja näin ollen tasoittaa lummeen tukeva paikka teltalle. Tappaa teltalle reilusti telttaa suurempi alue. Tappauksen jälkeen anna lumen kovettua noin 20-30 minuuttia. Kovettumisen jälkeen höttöisestä lumesta tulee kova ja tukeva alusta teltalle. Lumen kovettumista odotellessa voi olla sopiva aika vaikka syödä vähän tai ihastella muuten vaan maisemia. Telttapaikan kovettumisen jälkeen on itse teltan pystytyksen vuoro. Norjalaisen seikkailijan ja toimittajan Lars Monsenin neuvoja noudattaen, teltta tulisi pystyttää aina sillä ajatuksella, että myrsky on tulossa, vaikka teltan pystytyshetkellä ilma olisikin hyvä. Sääennustuksiin ei passaa luottaa sokeasti, sillä erityisesti tunturissa sää saattaa muuttua hyvinkin nopeasti. Uuden teltan pystytystä kannattaa aina harjoitella ensin ennen reissulähtöä, myös hämärässä. On hyvä oppia tuntemaan oma teltta, ettei pystytysvaiheessa tarvitsisi käyttää turhaa aikaa ihmettelyyn. Vaikka suuri osa teltoista pystytetäänkin enemmän tai vähemmän samalla tavalla, on teltoissa ja niiden pystytystavoissa ollut tapana olla hieman eroja. Näihin eroihin ei kannata alkaa tutustumaan, kun ollaan jo retkellä maastossa. Jos hämärä pääsee yllättämään, on mukana hyvä olla ainakin yksi valaisin. Telttakiiloja ei pysty hakkaamaan maahan samalla tavalla kuin kesällä, vaan ne pitää tampata hankeen. Kiiloille kaivetaan lummeen syvänteet, joihin kiilat asetetaan poikittain. Kiilojen asettelun jälkeen ne peittää lumella ja lumitampattaa. Lumi kovettuu jälleen noin 20-30 minuutissa ja kovettumisen jälkeen telttanorppu voidaan kiristää. Kuitenkin joskus voi käydä niin, että kiilat menee hukkaan tai ne vaan unohtuu muuten matkasta. Tämmöisessä tilanteessa telttanorppu voidaan ankkuroida lummeen kiilojen sijasta esimerkiksi maastosta löytyvillä oksilla. Lars Monsen neuvoo myös ankkuroimaan telttanorppu lummeen, kiinnittämällä ne suksiin tai sauvoihin ja upottamalla sukset tai sauvat lummeen joko kokonaan tai tökkäämällä ne pystyyn hankeen. Ennen ensimmäistä talviyöretkeä minä suosittelen sinua tutustumaan partioita sivuilta löytyvään talvitelttailun alkeet oppaaseen. Ennen teltan pystytystä teltan alle voidaan halutessa laittaa eristeeksi routasuoja, esimerkiksi avaruuspeite. Sisälle telttaan ilmatäyttöisen makualustan alle on hyvä laittaa solumuovinen alusta, varsinkin jos teltan alle ei ole laitettu routasuojaa. Varsinaista ilmatäytteistä makualustaa valittaessa tulee panostaa alustan eristävyyteen, sillä vaikka makuupussi olisi kuinka lämmin, nukkujalle tulee kylmä, jos makualusta ei eristä maan kylmyyttä tarpeeksi. Makualustan eristävyydestä kertoo R-arvo. Käytännössä mitä suurempi arvo, sitä kylmempiin olosuhteisiin makualusta soveltuu. Talvikäytössä R-arvon on hyvä olla yli 5. Kun matkaan on valittu mukaan hyvä makualusta, on aika tarkastella vähän makupusseja. Makupusseja on keinokuituisia sekä untuvatäytteisiä. Molemmilla makupussityypeillä on omat hyvät ja huonot puolensa. Tiivistettynä voisi sanoa, että keinokuitupussi kestää kosteutta untuvapussia paremmin ja lämmittää vaikka pääsisikin kostumaan vähän. Untuvapussi menee taas kuitupussia pienempään tilaan ja painaa yleensä vähemmän. Sen käyttöikä on usein myös huomattavasti pitempi kuin kuitutäytteisellä makupussilla. Seuraavaksi on hyvä katsoa makupussin lämpöarvoja. Lämpöarvot ilmoitetaan Comfort, Limit ja Extreme-arvoilla. Nyrkkisääntönä voidaan sanoa, että Comfort kertoo lämpötilan, jossa nainen nukkuu yönsä mukavasti, ja Limit-arvo lämpötilan, jossa mies nukkuu yönsä hyvin. Extreme-arvo voi käytännössä unohtaa kokonaan. Makupussissa on hyvä käyttää makupussilakana.
Käytännössä makupussilakana ajaa täysin samaa asiaa kuin sängyn lakana. Se suojaa makupussia likaantumiselta ja antaa myös hieman lisälämpöä. Makupussissa voidaan käyttää esimerkiksi merinovilla kerrastoa tai fleece-asua tuomaan lämpöä. Älä kuitenkaan käytä vaatteita, jotka estää lämmön ja kosteuden siirtymisen. Tarvittaessa lisälämpöä saadaan myös esimerkiksi asettamalla makupussin päälle unttuvatakki tai ottamalla kuuma vesipullo makupussin sisälle lämmittäen. Erittäin kylmissä olosuhteissa voidaan käyttää myös kahta makupussia päällekkäin, esimerkiksi untuva pussi alle ja kuitupussi päälle. Makupussia hankittaessa eri pusseja kannattaa kokeilla paikan päällä liikkeessä. Sillä on tärkeää valita semmoinen pussi, joka on oikeasti sopivan kokoinen. Yön aikana kehosta haihtuu kosteutta hengityksen ja hikkoilun myötä, ja tämä kosteus jäätyy helposti telttakankaaseen. Tästä syystä toimiva ilmanvaihto on tärkeä. Ennen nukkaanmenoa kannattaa avata teltan tuuletusaukot sekä tarvittaessa hieman teltan ovea. Yksi tapa poistaa kosteutta on myös polttaa kynttilöitä teltan apsidissa ja hyödyntää näin kynttilöiden lämpöä. Mie en kuitenkaan suosittele tekemään niin, koska kaikki varmaan ymmärtää, että jäätynyt teltta on parempi vaihtoehto kuin palannut teltta. Aamulla kannattaa hyödyntää pakkanen ja mahdollinen tuuli telttaa kuivatessa. Ravistele lumet ja jäähileet pois teltan päältä ja avaa teltan ovet ja muut tuuletusaukot. Aamulla telttaa kuivatessa kannattaa makupussi nostaa vaikka puun okselle kuivumaan. Kuivumisen jälkeen teltta ja makupussi pakataan takaisin omiin säilytyspusseihin ja matka voi taas jatkoa seuraavaan paikkaan. Retkivarusteet on paljon erilaisia, eri kokoisia ja eri painoisia. Siinä missä kesällä vaeltaessa varusteiden olisi hyvä olla mahdollisimman kevyitä ja vähän tilaa vieviä, voidaan talvella olla hieman näiden asioiden suhteen joustavampia. Talvivaelluksella varusteita voidaan kantaa rinkan lisäksi tai rinkan sijasta ahkiossa. Jos aihe kiinnostaisi minua enemmän, niin lisää tietoa siellä löydät partioitan sivuilta löytyvästä ahkion tuunausoppaasta. Harvalta kuitenkin löytyy omaa ahkiota. Onneksi ahkioita pääsee kuitenkin kokeilemaan esimerkiksi partioita vuokrauspalvelun kautta. Vuokraus on hyvä tapa päästä kokeilemaan ja tutustumaan erilaisiin välineisiin. Vuokrauksen avulla erityisesti aloitteleva retkeilijä saa hyvän tuntuman siitä, minkälaisia varusteita tarvitsee ja haluaa itsellensä aktiiviseen käyttöön. 365-klubin jäsenet saa myös vuokrauspalvelusta 25% alennuksi. Minä olen Eetu Rantala. Kiitos, että katsoit tämän videon ja kiitos, että olit mukana minun matkassa.